Kiitos kaikki, mä oon Bakbe ja jatkuis vähän Hello Neighbor. Ja mä vähän innostuin siitä viime modista, nimittäin mä päätin modata lisää. Kiitos kaikille, jotka olette kommentteihin vähän modiehdotuksia, mä niitä tutkiskelin. Joitakin mä en löytänyt ollenkaan, että joitakin mä en pysty, kun niitä ei oo ladattavissa. Ja nyt olisi vuorossa yhdenlaista jälleen kerran naapurin skinimodia. Jos mä löydän mun naapuria ees täältä. Neighbor, missä olet? Neighbor? Neighbor! Tällä kertaa se ei oo Hello Neighbor, vaan se on Hello Cuphead! Kyllä vain! Meidän naapurimme on Kuppipää! Missä olet Kuppipääni? Oi ei, sä näytät omituiselta. You are so beautiful, my Fredo! Miten toi sun pillis tai sun kahvis pysyy siellä kupissa, kun sä teet noin? Haluatko selittää? Musta näyttää vähän suklaalta, semmoiselta kuvalta suklaalta. Mut niin, tän videon idea on pääosallisesti, että mä laitan tähän yhdelle videolle monta eri Hello Neighbor skiniä. Ja mä haluan kuulla sitten teidän suosikin. Ja mä sanon omankin suosikin sitten, kun mä näyn nää kaikki. You are so beautiful, my Fredo! Sä et näytä yhtään vihaselta. Naapurin pitäisi olla vihainen ja sä oot sellainen I'm happy, happy, happy! I'm so happy, happy, happy! Olen liikunnallinen! Oi joku. Tää näyttää niin epäaidolta. Kuppipää Hello Neighborissa. Eikö sä oikeesti näe mua? Halo? Kamo? Eikö sä näe mua? Kyllä on sokea kuppipää. Mutta me voitais tehdä nyt semmonen, että vaihdetaan jälleen kerran naapurin skiniä. Seuraava potilas äsken oli Cuphead, joten kuinka moni arvaa mikä nyt on? Kuinka moni arvaa? Nyt on Mugman! Kyllä vain! Pitäähän ne veljekset molemmat pelata läpi. You are so beautiful, my Fredo! Olet todella kupikkaan näköinen tänään. Sä oot aika jotenkin, onks sä hitaampi kuin aiemmin? Niin kun miettii niin kun, että sun kuppis, hetkonen. Mugmanilla oli jotain kaakaon näköistä sen kupissa. Tällä on valkosta sen kupissa. Eiks kummallakin pitäisi olla valkosta? Mua rupes tekee mieli kaakaota, kun mä ajattelin kaakaota. Mugman, oisko sulla kakaota? Mitä teet? Se oli vähän liian hidas refleksi meitsiltä, mutta BOOM! Nyt kun me ollaan nähty Cuphead ja Mugman veljekset, niin siirrytäänpä johonkin toiseen, koska tää on vähän sama kuin Cuphead, mutta vaan eri värisenä. Tosin ennen kuin me siirrytään mihinkään, niin katsotaan vähän mitä tää duunailee, koska hänen liikesarjansa olivat äsken todella omituiset. Ihan kun se ei haluaisi, että mä vaihtaisin tätä ulkonäköä, se on siellä hyppää yhtäkkiä ilmaa. Mä silleen, okei, Mugman, Dean. Ja nyt tulee yksi, niin kuin te varmaan näitte tuolta oviaukosta, mutta yksi mun lemppari supersankareista. Se ei valitettavasti ole Batman! Ainakaan mä en ole löytänyt Batman-modia vielä toistaiseksi, mutta you know what I mean, kun te näette tän meidän supersankarin täällä. Kyllä vain! Hän on Hulk! Se ei ole niin kuin He-Man, minulla on voimaa, vaan se on Hulk, joka nukkuu silmät auki. Pelottavaa. Se nukut oikeesti nyt silmät auki! Tää näyttää pelottavalta. Come on, sua silmät auki, kun sä nukut! Silmät kiinni, kun nukutaan! Kiva sixpack. Aika nice sixpack, dude. Mä en tiedä, toi on paita, mikä sillä on päällä. Aivan, sulla on vihreä paita päällä. You're so beautiful, my Fredo. Kattokaa noita sixpackkejä. Aika nice. Onks sitten piirtänyt ne tohon paitaan vai? Onks sä teettänyt ton paidan jostain? Sä voisit kertoa, mistä tommosia saa, niin mäkin voisin ostaa tommosen päin. Mulla on sixpack. Hei, neighbor, Hulk. Onks sua ongelmia? Miks sä et kävele? Hulkilla oli jotain ongelmia äsken. No, neighbor, mitäs oisit sitä mieltä, että tää on niin parasta. Neighbor, olet heikko, vaikka sulla on Hulkin skinni, niin se ei meinaa sitä, että sä olisit superi. Vaan se meinaa sitä, että BOOM!
aha, nyt Hulk on vihainen, pian tulee Hulk mäsää. Tai sitten ei, Hulk lähtee hyvin, hyvin vihaisena kohti sisäovea, koska hänen pitää aina välillä. Mutta me voitaisiin jälleen kerran vaihtaa tätä. Nyt jos ei tämä modin tekijä ole aivan piparoinut tätä hommaa, niin naapurin pitäisi olla jotain tosi söpää, niin kuin te näette ikkunasta. Eli naapuri on Minion! Aika hyvin saanut sen muodot. Se on oikeasti pallo, niin kuin Minionit onkin palloja. Naapuri, voiks katsoa tänne päin? Mä ihailen sun motojasi. Sä näytät vähän joltain torakalta, ei millään pahalla. Sä näytät torakalta, jolla on isot silmät. Tänne näin, Minioni. Minionit on kyllä supersöpöjä ja tää modin tekijä on onnistunut tässä erittäin hyvin. Sääli, että se teki kaksisilmäisen Minionin, koska se olisi ollut supersöpö se... Mitä se väisti sen? Näytti sitten tota! How neighbor! Hiipim! Tää toki niin... Käy sääliks naapuria samalla, kun tää on niin hauskaa kiusata sitä. Naapuri, sun pitää oppia nyt vähän väistelemään paremmin, koska jos et sä osaa väistää, niin se minua sitten, you gonna die, tai jotain. Sinä häviät. Et kuole, mutta häviät. Oo, mä en päästä tältä yli. Mä menin siellä äsken jumiin tuohon aitaan, mutta siinä oli Minion skin, joka nostelee mahaansa silleen näin. Mutta me voitais jälleen kerran vaihtaa yksilöä. Mun on kyllä pakko sanoa, että mä tiedän jo mikä on mun ehdoton lemppari, joten mä säästän sen viimeisten joukkoon. Tää seuraava on todella tuttu kaikille. Niin kuin varmaan oviautoksesta näkee. Kyllä vain, kyllä vain, kyllä vain. Moni arvasi jo oikein alkuvaiheilla. Seuraava naapuri, missä naapuri nyt ikinä onkaan. Naapuri, minne menit? Ystäväni tuttavani, kyllä vain! Hän on Minecraft Steve! Hello Steve, mitä kuuluu? Kiva nähdä sua täällä neighborissa. Sä oot muus naapuri. Pakko sanoa, että sä oot aika hauskan näköinen naapuri, kun miettii näin niinku... Niin sä oot ihan... Kivan oloinen naapuri, vaikka se näytäkin tosi hassulta. Näytät vähän joltain muovailuvahalta, joka kävelee. Pum! Steveille vähän kiusaa. Sä oot ihan nice dude, mutta... Nyt kun sä oot naapurina, niin sä joudut vähän kärsimään, koska you know, naapuri ei tuu oikein toimeen tän kidin kanssa, mutta... Oiskaan aika vaihtaa meidän viimeiseen skiniin, joka on ehkä mun kaikista lemppareina. Tosin saa nähdä, miten se on onnistunut tässä pelissä, koska... Tää on kuitenkin Hello Neighbor. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on yksi mun suosikeista. Hello Neighbor 6. Mitenkäs sut on tehty? Sä näytät takapäin ihan siksiltä ja näin, mutta... Kaikki näyttää ihan okeilta, mutta entäs sun naama? Hei, Neighbor 6, pläsi tänne päin. Mitä? Mikä toi naama on? Mikä toi naama? Mulla on pakko myöntää, että mulla ei ollut hetkeen näin hauskaa, kun mä oon kuvannut Hello Neighboria, kun miettii sitä, että... Oh my god. Neighbor. Neighbor. My love. Tuo tänne ulos. Mä aloin ihailla sun kauhea pläsiäsi, josta on tullut jotenkin... Karmaisevan näköinen. Oh my god. Mitä sulle on tehty, ystäväni? Oi ei, kattokaa sen naamaa. Onks se kaikki okei, neivä? Mikä sun pläsiä vai? Eikö se pitäisi olla se huppu sille, että sulla näkyy, mut siellä näkyis vaan leukaa, että se ei olisi niin hauskaa. No mä kävelen sun perässä, sä oot mun lempparihahmo yhdestä hyvästä kauhupelistä, joten... Totus siihen, että mä nyt seuraan sua kuin hainut laivaa. Minä seuraan sinua kuin hainut laivaa ja kaadan sut portaikkoon, siis oviaukkoon. Sitten mä heitän sua tällaisella, missä sä oot? Ai sä heitit tomaatin ikkunan läpi, aika taidokasta. Pau! Tuolilla päin pläsiä, miltä tuntuu? Joo, tässä oli meidän viimeinen skini, eli mulla on yhteensä niitä skinejä semmonen 6 kappaletta.
Ja kertokaa ihmeessä kommenteissa, mikä oli teidän lemppari, koska mä haluan tietää. Mun mielestä nämä kaikki oli tosi hyvin tehtyä ja todella hauskoja ja omaperäisiä, niin kuin silleen, että noi jo vähän niin kuin muokattuja, vaikka noi kuitenkin oikein näköisiä. Ja mun ehdoton lemppari on tää Six Neighbor, koska tää on niin tyymän näköinen toi naama. Oh, you're so beautiful, my friend. Oh, noi kulmakarvat on niin kauniit. Onks nyppinyt ne jotenkin erikoisesti tänään? Mut niin, kertokaa tosiaan teidän favorite, eli lemppari, tonne kommentteihin. Ja muistakaa se mötinäpulää. Jos teillä on jotain modeja, niin niitä saa vieläkin ehdotella tuolla alhaalla. Meitsi on innokas testailemaan ja tsiikailemaan ja tälleen, joten ehdotelkaa. Mut anyways, tältä erää se olisi hetkinen, ennen kuin se on tältä erää, niin jos te uusia ruudun takana, niin muistakaa painaa tilausnappulaa ja klikata niin merkkiin. Tää peli löytyy normaalisti kokonaan pelattuna mun kanavalta. Ja näitä modijaksoja on nyt jo muutama, mutta anyways, se olisi kuitenkin tältä erää. Moikka! Mesha